sieltä ei. Kato lompakossa, siellä on vittu 60 euroa. Siellä on 60 euroa. Se on niinku, no Risto on niin paskal. Siellä on 60 euroa. Mitä ehkä 40 on. Siellä niin. 40 ehkä on. Kato, siellä on 30. Kato. 60, kato! 60, kato! Niin, Risto, mulla on velka vielä. Se antoi kaikki 60 euroa. Mä oon yli 60 ja annoin Ristolle messiä, et muista. Kato, tässä on rahaa. Mä annoin Ristolle yli 20 vielä sinne mukaan. Jos muista, Ville. Jos muista. Niin. Mä muistan. Mä annoin yli 20 ja annoin messi sille mukaan. Muistat, Ville? Se antoi kaikki takas. Tässä 40. Siinä on 60, kato. Ei Risto anna mulle mukaan sinne. Anto! Mä annoin kato, siinä on 60 euroa. No ihan sama. Kato paljon siinä on 60